Sari Miilumäki Finveralta. No, ainakin ostajan kannalta kannattaa tehdä pohjatyöt hyvin, käyttää avuksi asiantuntijoita. Esimerkiksi juuri kaupan toteuttamistapaan, kuinka se toteutetaan, mikä on kauppahinta. Kauppahinta täytyy esimerkiksi rahoittajille pystyä perustelemaan. Sitten yksi asia on rahoittajat yleensä edellyttää 20-30 prosentin omarahoitusosuutta, että miten tämä katetaan. Ja kun nämä asiat alkaa olla selvillä, niin sitten voi tulla rahoittajien puheille. Jaa, no tietysti se hyväksi luodun yrityksen elämän jatkuminen uusissa käsissä, se on kyllä ihan, siinä tulee aina jotakin uutta siihen yritykseen ja se monesti lähtee uuteen kasvuun siitä, kun haltuunotto on saatu. Siinä saattaa vuosi pari vierähtää siinä haltuunotossa, mutta sitten löytyy se uusi kasvu siinä. Se on kaikista innostavinta. No ehkä juurikin se tavallaan se oikean hintatason löytyminen on yksi semmoinen. Siinä saattaa olla vähän eri mielipiteitä myyjällä ja ostajalla. Se on yksi semmoinen kohta. Ja sitten tosiaan sen omistajan vaihdoksen jälkeen se liiketoiminnan haltuunotto on kyllä yksi semmoinen, että se on ihan hyvä, jos siinä se vanha yrittäjä pystyy vähän olla sitä siirtämässä sitä liiketoimintaa tälle jatkajalle.